Urheilujoukkueiden fysioterapia räätälöidään aina joukkueen tarpeiden ja toiveiden mukaiseksi. Tavoitteet ja suunnitelmat fysioterapian toteutukselle laaditaan yhteistyössä urheilijoiden ja valmennuksen kanssa. Fokus voi olla myös urheiluvammojen ehkäisyssä, niiden kuntoutuksessa tai palautumisen ja kuormituksen tasapainon tukemisessa. Fysioterapeuttinen harjoittelu voi sisältää esimerkiksi lajinomaisten taitojen tukemista, fyysisten ominaisuuksien parantamista tai oheisharjoittelun optimointia. Fysioterapeutti tukee urheilijoita ja valmentajia säännöllisen seurannan kautta ja muutoksia tehdään tarpeen mukaan. Urheilijoille suunnitellaan harjoitusohjelmat ja ennaltaehkäisevät toimenpiteet omatoimista harjoittelua varten. Lisätietoa eSportin verkkosivuilla osoitteessa esport.fi/fysioterapia. Ota yhteyttä.